Seuraava puhujamme on monellekin hyvin tuttu, Anne Nordblad, sosiaali- ja terveysministeriöstä, missä Anne on monien vuosien ajan ollut muotoilemassa ja kehittämässä maamme lainsäädäntöä erityisesti suun terveydenhuollon osalta. Nyt hän sitten puhuu tästä suun terveydenhuollon näkökulmasta valinnanvapauteen. Ole hyvä Anne. Joo, kiitoksia puheenjohtaja ja hienoa olla täällä. Ja... Mukava nähdä teitä kaikkia näin runsaslukuisena. Suun terveydenhuollon uudistus osana tätä soteuudistusta on todella tärkeä ja se on hyvin haastavakin. Suun terveydenhuollossahan on tehty aikaisempia uudistuksia. Viimeisin on tämä aikuisten hammashuollon uudistus 2002 ja 2003. Että siinä mielessä tässä voidaan jonkun verran käyttää hyödyksi tietoja, joita tästä aikaisemmasta uudistuksesta on ikään kuin saatavilla sellaista myös kokemusperäistä tietoa. Mutta on muutamia asioita nostanut tähän, että miksi suun terveydenhuollossa nimenomaan tämä valinnanvapaus kysymys on tärkeä ja tämän, tämän uudistuksen mukanaan tuomat asiat. Suun terveydenhuollon palvelujen käytössä on eroja ja ne johtuu tästä sektorijakautumasta. Meillä on julkinen sektori, terveyskeskussektori aikuisten hammashoidossa, joka muodostaa noin vuositasolla 1,2 miljoonaa henkilöä käyttää terveyskeskusten suun terveydenhuollon palveluja. Ja noin miljoona Aikuista siis nyt aikuisena tarkoitan tässä 18-vuotta täyttänyttä, niin on käyttänyt yksityisiä palveluja. Eli jakautunut, jakautunut tämä palvelujen käyttö ja tähän johtuu tästä aikuisten hammasuolouudistuksen periaatteesta, että silloin lähtökohdaksi valittiin tämä, että on molemmat sektorit, joihin, joihin suunnattiin sitten rahoitusta. Ja tämä on tuonut muutaman asian nyt sitten näihin palveluihin, eli asiakasmaksut ja se, mitä potilaat maksavat palvelusta, on hyvin erilainen, riippuen käyttääkö hän terveyskeskuspalveluja vai yksityisiä palveluja. Ja nyt tietysti tämä tuo mukanaan sitten tässä sote-uudistuksessa sen kysymyksen, että näitä, näitä, asioita tarkastellaan. Ja se tuo tämä yhdenvertaisuuskysymyksen todella esille isosti nyt nimenomaan näissä suunterveydenhuollon kysymyksissä. Eli pidän sitä äärimmäisen tärkeänä, että me jatkossa pääsemme näihin yhdenmukaisiin asiakasmaksuihin palveluissa. Lisäksi tämä jakautunut sektori yksityiseen ja julkiseen on tuonut mukanaan myös sen, johon palaan vähän tuossa myöhemminkin, eli nämä hoitokäytännöt palvelutarjonnassa on erilaiset, nyt niihin on syntynyt eroja, jotka myös aiheuttaa sen, että palvelujen saanti on vähän erilaista riippuen siitä sektorista, jota käytät. Positiivisena asiana tulee olemaan se, että näillä maakunnilla, kun maakunta vastaa, että nämä sosiaali- ja terveyspalvelut ja myös suun terveydenhuollon palvelut ne on yhteensovitettuja kokonaisuuksia. Ja nyt, siinä, nyt näiden maakuntien alueella nämä on hyvin yhdenvertaisia nämä palvelut, nimenomaan nyt sitten suun terveydenhuollon näkökulmasta. Ja tämä antaa mahdollisuuden myös sen, että kun maakunta osaa hyvin hyvällä tavalla arvioida sen suun terveydenhuollon palvelujen tarpeen, niin silloin voidaan tällaisella isommalla alueella näitä yhdenmukaisia käytäntöjä sovittaa. Aivan toisella tavalla kuin mitä tällä hetkellä on, on, mahdollista, kun tarkastellaan näitä molempia sektoreita. Ja myöskin tämä kaikki rahoitus kulkee sitten maakunnan kautta palvelujen tuottajille. Ja tähän tulee olemaan, kun on kysytty, että onko meidän ohjausvälineet riittäviä ja riittävän vahvoja. Tietysti tämä raha on tuottajakorvaus, Rahoitus on aika merkittävä ohjaava, ja nyt sitten tässä pystytään sovittamaan tämä yhdenmukainen rahoitus sillä tavoin, että että palvelut saadaan kuitenkin toimimaan. Ja tämä ohjausmenettely tulee tapahtumaan tämän hallintopäätös- ja palvelukuvaussopimusten muodossa, ja niitä nyt juuri valmistellaan myös suun terveydenhuollon osalta, ja toivon mukaan nämäkin saadaan tässä vielä lähtemään lausunnoille eh, mahdollisesti kesäkuun aikana. Ja tähän liitetään, eh, liitetään mukaan sitten tällaisia vahvempia ohjausmenettelyjä näistä yhtenäisistä perusteita perusteista, joita käytetään sitten tässä tässä palvelujen eh, tuottamisen eh, taustana, jotka tulee siis sidotusti ikään kuin näihin sopimuksiin ja maakunta tulee vastaamaan tästä kokonaisuuksista Ja tähän tullaan varmasti nyt sitten kiinnittämään jatkossa enemmän, enemmän vielä huomiota. Hammashoitolan valinta, te olette varmaan jo huomannut tuossa aikaisemmassa sessiossa, että siellä vilahtaa nämä sanat hammashoitola ja suunhoidon yksikkö. Ja säädöspuolellahan puhutaan suunhoidon yksiköistä, mutta sitten tämä hammashoitolan sanan käyttö on vähän vanhempi ja se on ehkä, ehkä, pidetään, että se on tutumpi ihmisille ymmärtää helpommin, että puhutaan hammashoitolan valinnasta, mutta itse pidän parempana sitä suunhoidon koska se kertoo vähän siitä, siitä laajuudesta, mitä siellä hoidossa on. Ja suunhoidon yksiköt he aloittaa toimintansa vuoden 2022 alusta ja tähän on erillinen valinta. Eli tehdään erikseen valinta suunhoidoyksiköstä ja sote-keskuksesta. Ja silloin kun tätä hallituksen esitystä valmisteltiin jo niitä ensimmäisiä versioita, niin tämä oli tietysti semmoinen iso kysymys siinä esityksessä, että päädytään esittämään erillistä valintaa, kun juuri oltiin 10 vuotta ainakin tehty kovasti työtä siitä, että, että kysymys on hyvin vahvasti integroituvasta suunterveydenhuollon palvelusta, joka on osa tätä sote-maailmaa, sote sosiaali- ja terveydenhuollon palvelua. Mutta tämä oli se kysymys, joka, joka sitten niin sanotusti oli välttämätöntäkin tehdä, jotta nämä, nämä suunhoidon yksiköiden erilaiset kooltaankin erilaiset tuottajat voidaan saada tähän mukaan. Ja valintaan sitoudutaan puoleksi vuodeksi niin kuin tuossa sote-keskuksessa. Tässä suunhoidon puolella niin, niin, tämä rahoitushan ratkaisu pohjautuu siihen kunta- ja kuntayhtymien käyttökustannuksiin vuositasolla. Ja muuta, muuta lisärahoitustahan tähän ei ole tullut, niin siitä syystä oli ilmeistä, että joudutaan arvioimaan tämä tarvepohjainen kapitaatiomenettely suun Suunterveydenhuollon palveluissa erikseen. Ja ei ollut mahdollista siirtyä suoraan tällaiseen tarvepohjaiseen kapitaatioon näissä suun terveydenhuollon palveluissa tuottajakorvauksissa. Ja nyt kysymystä tämän, tämän rahoituksen hallinnan näkökulmasta – niin sitä hallitaan tällaisella vaiheistusvaiheella. Eli, eli nämä, nämä myöskin nämä asiakkaat, jotka valitsevat määrätyn perustein nämä suunhoidon yksiköt, niin tuottajat saavat korvaukset hoidossa käyneiden asiakkaiden mukaan, ei, ei tällaisen tarveperusteisen kapitaation pohjalta. Ja näin ollen myöskään näitä suunhoidon yksiköiden valintaa tehneitä henkilöitä ei listata suoraan, suoraan mihinkään listauksiin näinä ensimmäisinä vaiheistusvuosina. Iso asia oli myöskin se, että lasten ja nuorten osalta, eli tämä kouluterveydenhuolto, opiskeluterveydenhuolto ja neuvolakysymys ratkaistiin niin, että nämä henkilöt kuuluvat sinne maakunnan liikelaitoksen palveluihin. Mä huomaan, että olen käyttänyt niin paljon aikaa, että, että tässä on enää minuutti jäljellä. Saanko puheenjohtaja yhden-kaksi minuuttia lisää? Itse asiassa minä en tuota taulua hallitse, mutta mahdollisesti voidaan nyt ainakin minuutti antaa. Hyvä, kiitoksia. Suunhoidon yksikön palveluista, niin siinä on pääsääntönä nämä peruspalvelut, jotka kuuluu siinä, siinä, siinä tuota palveluvalikoimaan. Ja sitten maakunta päättää näistä erikoistasoisista palveluista, jotka voidaan siihen liittää. Ja menen nyt vielä tästä hoitomallista sen verran, eteenpäin, että tässä on tarkoitus ratkaista myöskin tätä suunhoidon rahoituskysymystä sillä tavoin, että tämä vaiheistusvaihe vuodet 2022 ja 2023, niin se rakentaa tällaisen kolmen vuoden kokonaisjakson, jolla sitten tätä hoitoa ikään kuin jaksotetaan eri vuosille tai hoidossa käyntiä jaksotetaan eri vuosille. Ja tässä näkyy tällaiset kuntien ja sairausvakuutuskorvattujen tietojen kokonaisuudet, jossa on arvioitu kolmen vuoden jakson aikana käyntimalleja, käyntimalleja hoidossa ja on todettu, että tässä terveyskeskushoidossa niin kolmen vuoden jakson aikana se peittävyys, väestöpeittävyys on ollut lähes kaksi miljoonaa ja siellä terveyskeskukset käyttää näitä pidempiä hoitovälejä, että siellä vuosittain käyvien osuus on vain noin 20 prosenttia, ja yli 40 prosenttia henkilöistä on käynyt tuon jakson aikana vain yhtenä vuonna. Ja kun tätä verrataan sitten tuohon sairasvakuutuskorvattuun hoitoon, niin, niin tämä malli juuri eroaa siinä, että sairasvakuutuskorvatussa hoidossa käyntimalli on se, että käydään kerran vuodessa. Pääpaino. pääpaino. on siinä kerran vuodessa käynnissä, eli siitä vuositasolla miljoonasta henkilöstä, niin yli 600 000 henkilöä käy vuosittain. Ja nyt tämä on tarkoitus muuttaa sitten tähän terveyskeskusmalliin, ja sitä kautta saadaan tätä peittävyyttä ja rahoituksen hallintaa myös paremmin, paremmin hallittua. Ja tuosta Viimeisestä kuvasta, niin alueuudistus.fi näitä, näitä tuota tietoja on saatavilla ja me jatketaan tietysti tätä työtä vielä, vielä tuota, tarkemmin kuvaamaan tätä hoitomallin käyttöä ja näitä uudistuksen tavoitteita, jotka juuri jo ovat siinä tässä hoidon tarpeen, yksilöllisen hoidon tarpeen perusteella määräytyvä hoitomalli, joka voi olla pidempi tai lyhyempi. Ja sinne myös liittyy sitten tästä hoitokäytännöstä tällainen kerralla kuntoon malli, joka on hyvin kustannustehokas malli. Ja, ja, myös sitten erilaisia omahoidon toteuttamisen vahvistamisia liittyy tähän hoitomalliin. Ja nämä on eräitä niitä keinoja, joilla sitten pystytään pysty tähän palvelujen parempaan, parempaan uh, kustannustehokkaampaan tuottamiseen yhteistyönä ja saadaan myös sitten tätä rahoituserää hallittua ja siirryttyä sitten 24 tähän tarveperusteiseen kapitaatiomalliin. Kiitoksia.